Kuka meistä tekee Mahlian parhaimman drinksun? Mä veikkaan, että mä voitan. Tää on Mr. Jallun drinksu. Tässä pitää olla paljon jäitä. Juoma pitää olla aivan jääkylmä. Kaikista tärkein elementti on jallu. Onks meillä jallua? Koska on ollut ruuhkainen viikonloppu, jallu on loppu, joten mä valitsen Koskenkorvan. Ja pieni twisti on tietenkin ananaslongero. Limoncelloa. Onks tää hirveen väkevä drinksu? Pikkasen landrinkiä, ei liikaa. Ja sitruuna kruunaamaan. Maistetaan. Tässä käy nyt niin paljon asiakkaita, että mun on pakko tehdä tää tuolla pöydässä, joten mennään hakemaan tarvikkeet. Tässä ei ole kyllä nyt yhtään mitään lantrinkia. Aloitetaan laittamaan jäitä. Sitten mä laitan pohjalle raparperilikööriä. Noin. Sitten tulee mansikka, siirappia, appelsiinia. Tässä on Hannan raparperimansikka-unelma. Haluatko maistaa? Loppukesän piristykseksi tehdään tämmönen trooppinen, vähän kirpeyttä tänne. Mango. Laitetaan vähän ananasta, passioni. Noin. Ja tärkein eli maku. Toimii. Mahlian trooppinen tervehdys. Kommentoi alas, kuka sun mielestä voitti tämän kilpailun.